On sielläkin siis ihmisiä, jotka on nykyään tullut laittaa mulle viestiä taas silleen, että kiinnostaisiko nähdä joku päivä. Oikeesti? Joo. Ai niin kuin urheiluporukoissa? Joo. Vaikka ne on ennen ollut silleen tosi outoja mua kohtaan ja silleen vähän ilkeitä. Ja kuinka moni niistä pyytää anteeksi? Ei kukaan. Siis on ollut outoa, että nämä, jotka on ollut mulle kaikista transfobisimpia, niin ne on niitä, jotka haluaisi nähdä mua ja pyytää, että haluanko tulla käymään joku päivä viinillä, mutta silleen ne pitää olla neljän seinän sisällä, ettei, niinku, ettei kukaan kuitenkaan saa tietää siitä. Mutta niinku kiinnostaa siis ihmisiä oikeasti tosi paljon.